Morjesta, se on suurleuka täällä ja oluttestin aika. Tällä kertaa oluttestissä on virolainen Alecoq Porter. Nätin näköisestä pullostahan se löytyy. Ja tästä voisi sanoa, että sisältö on erittäin tumman värinen. Tässä on nyt jonkunnäköistä foliota tässä korkin ympärillä, mutta noinhan se aukeaa nätisti. Tässä sanotaan tässä pullos, että tämän nauttimislämpötila on syvällä semmoinen 14-16. Tämä täyttää ne kriteerit aivan täydellisesti. Otetaan sitten seitin ohkoset tänne lasiin sieltä. Tämä tosiaan on hyvin tummaa. Auringon valo mukavasti tähän kajastaa tuolta, niin sellainen tumman, jopa punertavan sävyinen. Siinä on vähän jotain tuollaista kupariakin vielä syvemmän punasta, jotain hienoa vivahdetta. Vaalean ruskeahko kuoha, aika mukavan matala. Tuoksu on täyteläinen. Ehkä aivan pieni ripaus vaniljaa ja olisiko jopa banaania. Ja alkoholin semmonen hienoinen tuoksu tuntuu 6,5%. Ei nyt mikään hirveän vahva, mutta onhan se kuitenkin jonkun verran. Ei kai siinä auta kun maistaa. Tuoksu on sen verran hyvä. Tosi paksu suutuntuma. Pehmeä. Ihan heti ensi alkuun tulee ehkä jopa vähän kahviin vivahtava suklaa, mutta sitten se pyöristyy saman tien sellaiseksi oikein mukavaksi paksuksi, jäykäksi maltaaksi. Tosi hyvä semmoinen, aika reipas mallas tulee. Kaiken kaikkiaan maku on melkoisen pehmeä ja mieto. Maussa ei huomaa suhteellisen korkeata alkoholiprosenttia. Jälkimaku on todella lyhyt, jos sitä on. Ehkä ihan semmoinen kevyt, hieman puumaisen maltainen aavistus. Todella ohutta banaania. Ja tätä on suositeltu sikarin kaveriksi. Ja mulla onkin tää nyt Kaon sikari. Mukavan tuhdit savut ja tuhti maku. Vähän makeahko jopa. Tää on ihan sattumaa, mutta jotenkin tässä sikarissa on tavallaan samantyyppinen makumaailma kuin tässä oluessa. Jälkimaku saisi olla reippaampi, pitempi ylipäätään ja että sitä olisi jonkun verran enemmän. Mutta tosi mukavan tuntunen suussa. Hemmetin hyvä, siis just tämmöisessä lämpötilassa, niin toi on täydellinen. Ei yhtään kylmempi, mutta ei lämpöisempikään. Hiilihapot aika matalat, mutta kyllä siinä on pientä sellaista happoisuutta, mutta hyvin pehmeä ja helppo juoda. Jos ei oikein ole tummien oluiden ystävä, porterien, stouttien, niin ei välttämättä tietysti tästäkään tykkää. Mutta sitten taas just tuommoiset laakerit ja muut vaaleat oluet ei niin oikein uppoa, niin kuin esimerkiksi meikäläiselle. Voin sanoa, että tämä menee kyllä. Mämmistä en ole välittänyt koskaan, tai ei oikeastaan tullut syöneeksi mämmiä. Mutta jotkut sanoo, että tässä on aika paljon samanlaisia vivahteita. Voi olla, mutta tää on hyvää. Mun mielestä se Alecoqin se double extra, mikä extra double stoutti, niin no onhan se vähän erilainen, mutta se on kuitenkin, se on parempi. Tää on hiton hyvä. Pehmeä, mukavan makunen. Tosin kaiken kaikkiaan maut jää suhteellisen laimeeksi, mutta ne on hyviä nekin vähän. Heitetään piruja pisteeksi tälle 8,90. Ihan jees tavaraa. Ja eikä ole kallistakaan, olisiko toi ollut viros jonkun vähän päältä euron toi puolen litran pullo. Näin mennään. Hei, kiitos kun katsoit tämän oluttestin, se on päättynyt. Moi.